Ja taas me saatana mennään tänne jonnekin vitun. Tässä on kuulemma smartposti täällä. En tiedä miksi eivät ole nyt sitten toimittaneet, mutta täälläkin on taas ruuhkaa kuin perseessä. Olisi vitun kiva tietää, miksi mä joudun tulemaan tänne, kun on smartpostista kysymys. Käsittämätöntä meininkiä. Onkohan tää mestarintie yksi? Koska tästä on tullut smartposti? Se on jännä juttu, että kun joku lähettää tonne laatikkoautomaattiin, niin sit joutuu kai tulee tänne. Käsittämätöntä. Ai ai. Vittu, että näkö on lähtenyt heikentyä. Nyt joutuu jo katsoa puolen metrin päästä. Puolen metrin päästä joutuu siikaamaan. Oho. Ei näitä saatana selvintää kestä näitä käytäntöjä. Ai ai. Koska tästä on tullut smartpost? Ei tästä ole tullut mikään smartpost. Miksi mulle tulee tollanen saatanan tekstiviesti? Siinä ei, siinä ei ensinnäkään ole sitä lokeron avauskoodia. Ei olekaan, koska tämä on tullut tänne. Miksi? Jos asiakas lähettää smartpostilaatikkoon, niin mä toivoisin, että se olisi niin kuin vittu siellä smartpostilaatikossa. Mitä tuollaisen laatikolla tekee, jos se on sitten täällä? Mä veikkaan, että siihen ei ole määritelty, että se haluaa sen sinne laatikolle. Niin, mutta jos mulle tulee tollainen viesti, nythän se on tietysti helvetin hyvä. Ajatellaan, nyt se positiivinen puoli koitetaan kaavaa, nyt siellä on tekstiviesti. Tilatapa sen sun henkkarit. Niin taas. Taas. En mä sinne vittu kirjoita kuakuankka. Uskokaa nyt perkele, että mä en sinne omakätistä juttua. Etkä muuten hiero sitä sillä, mutta sä voit katsoa, ei kun katso joo, se siitä. Joo, 253. Niin. Mä vastustan oikeesti näitä tällaisia saatana kyttäyksiä. Ja sen takia mä haluan tämän tehdä mahdollisimman hankalaksi. Niin mä teen muuten sen poliisille, niin mä teen sen kaikille, ketkä näitä saa sähköisiä paskoja haluaa harrastaa. En ymmärrä. Tota ei varmaan enää tarvi. Laitetaan tuo. Joo. Siinä lukee. Toimitus kuluttajalle R-kioskin astu. No miksi mulle tulee sitten smartposti ja pläps? Se lähettäjä on valinnut sen. Hän on lähettänyt sen smartpostista. Sen takia se on smartposti. Niin se on laittanut sen sieltä laatikosta meneekö? Niin, ja hän on valinnut siihen. Hänen pitää valita siellä se kohde, myös pakettiautomaatti, jolloin se menee sinne automaattiin. Joo, no miksi mulle ei suoraan sit voinut tiedäksä tulla perinteinen lakko? Siis oikeesti mä en ymmärrä, tiedätkö ihan oikeesti näitä käytäntöjä. Siitä ei tuu. Smartpostista lähtee sähköinen saapumisilmoitus. Joo, no se on hyvä. Siis toi sähköinen on miljoona kertaa parempi saapumisilmoitus. No oli, mutta siis kun ei koskaan tiedä miten se tulee ja mitä. Ja sitä paitsi, ei kun siinä oli lähettiin. En tiedä, ihan oikeesti. Mä en voi mitenkään tietää, tiedätkö sä postin käytäntöjä. Joo, tarjotaan. Niin, smartposti tulee tänne. Okei, kiitos. Sitten meillä on täällä tällainen paketti. Tällainen. En viitti lähettäjän nimeä siinä tietenkään näyttää. Ei kun vittu, siinähän on
Siinähän on mun tiedot, se on tullut tollasella. Joo. Onneksi mä nyt sitten huomasin lukea sen tekstiviestin. Tonnehan on näköjään tullut ihan helvetisti tekstiviestejä, mutta kun mä en niitä näe oikein kulkaas ihmiset lukee. Se on se ongelma. Mä en tiedä mitä täällä on, mutta joku täällä vähän helisee. Katsotaan saataisko me sen, mutta oikeesti toi posti nyt perkele, niin onhan se kiva, että tuollainen smartpostijuttu on olemassa, mutta olisi helvetin mukava aina tietää niin kuin etukäteen, että mitä ja missä ja miten. Mä en kyllä nyt tänään taida jaksaa mennä syömään. Mulla on vieläkin vähän siitä eilisestä ähkyä. Mä heitin nimittäin ihan oikeesti ruokaa naamariin ihan vitusti. Sitten ei Monika tiedä, mä oon nyt ollut tässä silleen, että mitähän täällä on? Ihan kun täällä on jotain Lego-nappuloita. Mitähän tänne on lähetetty? Tossa on jotain. Mitähän tässä nyt voisi olla? Joku lähetti mulle tällaisen näin. Mallia aika hyvin pakattu. Täytyy varovasti ottaa, kun ei tiedä mitä täällä on. Täällä voi olla vaikka levyä tai jo. Niin kuin täällä varmaan on. En tiedä, katsotaan. Täällä on single. Ai. Hei, täällä on Dania ja Armia. Tahdon olla sulle hyvin hellä. Kiitos. Siis Lasse Mortensonin Esko Linnanvallin yhtye poika. Rikas mies jos oisin. Onkohan täällä on lisää vielä levyä. Ne oli koteloa kylläkään, mutta ei se mitään haittaa. Sitten täällä on sukuvika. Suksi ei luista. Ja sitten täällä on jäitkö yksinsä nyt. Voi kiitos tällaisista musiikeista. Onks täällä lisää? Vai onks tää? Ja nyt tää on jo pakkaus jätettä, kyllä. Sitten täällä on lisää. Sitten täällä on toi on näköjään kiinni. Elämän tarkoitus. Eli tässä on toivebiisi. Sanotaan, että ensi Pasiradiossa soi. Pistetään soimaan, saatana. Eppu normaali. Ja sitten siinä on joku prosessori. Tällainen, kiitos. Sitten, joo, vittu, kiitos. Tää on hyvä. Mihinkä? Mä laitan tän taskuun, ettei se vaan häviä. Sitten tässä on jotain ihan ihmeellistä sälää. Itse asiassa tää nyt ei ollutkaan enää niin ihmeellistä sälää. Tämähän on läppäreihin muistia. En kyllä tiedä mitä muistia, mutta 128 meganen SD-rami saattaa jossain kone tarvita. Näit mulla on ihan vitusti sitten, että mutta laitan mene nyt vielä sinne laatikkoon. Minkä kokosta nää on? Tää on 256 DDR. Onks tää kans? 256, siinähän on jo gigamuistia. Tosin tää on kyllä ihan oikeesti jo aika hidasta, mutta mulla on joissain kohteissa, en mä enää kyllä kauheasti näitä muistoja kaipailen, näitä alkaa olemaan, mutta joka tapauksessa niin tilanne on se, että saatan tarvita jossain kohtaa, mutta mulla tosiaan noit laatikkotolkulla on. Että jos joku tarvii, niin mulla on vähän ylimääräistäkin. Mutta näitä soitetaan sitten Pasiradiossa ensi perjantaina. Vitusti kiitoksia. Kiitoksia lahjoituksesta. Mä oon ennenkin, saatana, kuinka paljon mulla on mennyt lähetyksiä hukkaan. Se mua harmittaa, jos
jos niitä menee hukkaan, niin se ei ole kiva. Nyt meidän tarvitsis löytää avaimet ja... Hyko hyvve! Mä yritin sossuunkin soittaa äsken, mutta ei sieltä kukaan vastannut mulle puhelimeeseen, saatana.